Okei, tässä tulee Lidlin ja Casinon niin kokkikoulu, miten tehdään nuudeleita. Me laitettiin vettä kiehumaan tuonne. Meillä on Coca-Colat pakkasessa. Jos on 20 astetta. Hetkonen. Se ei jää. Siellä on miinus 20 astetta. Ja talvella ulkona on jotain legit saman verran. On kylmä. Mitä se on kylmää? Niin, mutta tää on auki. Kokikset! Tähän pitää pistää semmonen eeppinen räjähys. Oota. Eko, teidän pitää laittaa nuudelit tämmöseen kulhoon. Vesi on valmis. Oho. Mä haluan murusia tänne. Tää on maistuu tosi oudolle silleen tälleen syötynä. Laittaa. Hyi en. Mä voin laittaa tästä, mutta ei mulla oo. Okei. Äijä mennä siihen. Tuntuu nyt tuo kiehuu tarpeeksi. Eeppinen taskuleppu. Okei, toi vesi on nyt hyvä. Älä syö mun nuudeleita! Mä voin silloin haistella näitä. Okei, sitten kun nuudelit on laitettu näihin kulhoihin, Mä laitan ne vasta sen jälkeen, sen vedon jälkeen. okei, toi tekee väärin. Sitten laitetaan mausteet. Sen voi leikata pois siitä sen pätkä. Sitten laitetaan tämä vitsin hyytelöhommeli, en tiedä mikä tämä on. Arvaa mitä sun vanha kaveri sanoi, että toi maistuu pahalle tonkaan. Sitten se tunnisti. Mä tein prankin sille, että me laitetaan, ei laitettais sille kun me tehtiin nuudelet. Se maistoi sen siinä. Miten se maistoi sen tossa? Aika weird. Sitten mama-nuudeleissa pitää laittaa chili. Muuten se ei oo mama-nuudel. Sunkin pitää laittaa koko pussi. Mä laitan nyt vaan yhden pussin tätä, koska... Minä laitan nää vedet tänne, koska mä oon ihminen. Se kestää niin kauan. Niin kestää toi. Ai se oli kuuma. No varmaan se on kuumaa, kun se just kiehu. Okei, toi tekee väärässä järjestyksessä ainakin mun mielestä. Mä otan mausta vasta sen jälkeen, niin ne maistetaan. Eihän ne sit... Mitä? Mä tein 2 tuommoista omaa nuuden juttua, niin sen takia mä laitan näitä ja... Eikö mitä? En osaa enää puhua. Mä syön puikoilla, jos täällä on. Musta tulee semmonen... Viinalainen paksu. semmonen Shin-chan-chon. Voi vähän grillitikuilla syödä. Eeppinen ajatus. Mä katon, että onko täällä mitä näitä tutkin. Okei, sit se vesi on. Okei, sit mä laitan myös tän veden, nyt kun noin mausteetkin on tuolla. ASMR. Tää kiva, kun mä en pysty hengittää, kun tää ei vitsi. Tää oikeesti on essu. Kuinka pitää kunnon juhlat täällä? Hetken. Se niinku pelkäs kaikkia muuta, paitsi semmoista, jota pitäisi pelätä. Joo, mä pelottaa. Sua pelottaa niinku kaapit. Joo. Sä et niinku sit pelkää mitään semmosia... Mä sua pelkää, vaikka sä tuut nurkan takaa. Mä säpsähän, mut jos tää vesi nyt räjähtää, niin mä säpsään. Paljon tässä edes on? 4 molemmille. Ei vielä. Se on jälkiruoka. Sä sait jo keksin. Mä haluun lisää. Mulla on täällä näitä nuudelin palasia. Koska mä en halua laittaa näitä pikkutiintiäisiä tonne. Niin nuudeleihin, koska en mä saa niitä sit sieltä syötyä. Hei, nyt sä sotkit. Me siivotaan ne. Mä kuivaan ne mun sukilla. Tuolta on girl here! Jos mä sanon jotain tosi tuhmaa, niin kukaan ei tiedä, kuka se sanoo. Apinan pylly. Se oli toi. Ne näkee mun suun. Se ei liiku. Se ei... Apinan pylly.
Sä sanoit sen. Ai! Hei, kuka toi sulle mamanuudelle? Kuka toi sulle linsa? Kuka toi sulle oroikeksi? Mä. Lopeta sitä nuudeli. Mä synnytän nuudelipalasen. Lopeta sitä nuudeli. Nuudeli ahistelee mua. Pedofiili-nuudeli. Nuudeli ei oo elävä. No sama, se on pedofiili. Ahistelee, sä sanoit, että ahistelee ei nuudeli, ahistelee, jos ei oo elävä. Pitäisikö meidän siivota tässä välissä? Tää meidän kohta on aika tehtynä. Okei, sitten teidän pitää ottaa tuo. Tarviiko sä jonkun esim. Hanskat siihen, että se ei polta? Ota vaikka tää pyyhe. Kannattaa ottaa joku tämmönen, että se ei polta käsiäs. Joo. Glitter! Okei, ota sä se. Mä menen pitää tätä täällä. Tässä. Pidä sitä kunnolla. Mä haluan mennä mun noodles. Sitten teidän pitää kaataa ne tälleen. Eeppisesti. Epistä. Toi näyttää niin väärälle, kun sillä ei mausteita siinä. Se tavallaan hyvä, niin sitä chili-huomelia ei tuu mun nuudeleihin. Joo. Laitoinko sä sen päälle? Ei, en todellakaan laittanut päälle. Mä syön. Ai, miksi tää on kuuma? Se on mikro, eiku mikro. Toi on astiapesukone eikä mikro. Se on mikro. Oho. Meidän ruokavalvoja niin sano. Ota, voiko sä ottaa tän haarukan pois tosta? En halua haarukkaista nuudelia. Tää on kuumaa, vaikka mulla on tää. Älä heiluta sitä noin paljon, kun mä haluan siihen sitä nestettä. Nestettä pois. Niin, koska tuosta jää kuitenkin sitä nestettä siihen. Saunasta. Kun sun ylimääräiset nuudelit tuolta. Saat näin silti vaikka. Hei, mulla on jotain vitsin kakkaa. Otetaan tänne valmiiksi. Tohmia on. Pitääkö meidän tiskalla? Pitää varmaan. Pitääkö? Me kysy. Mitä sä oot tehnyt tässä oikein? Weird. Okei, meidän pitää huuhella noi sitten hyvin ja laittaa tohon altaaseen. Koksia. Hei, mä ehkä pelastan mun nuudelit tästä, että sitä ei vahingossakaan lennä. Side eye. Miksi mun silmät näyttää näin köyhille, kun mulla ei oo jotain ripsaria esim? Niin tummat ripset. Laita sitä maustetta! Sakset on olemassa myös. En mä löydä. Okei, semmonen. Ittä. Tai emme sitä tiedä. Jos toi ei riitä, niin mä laitan lisää. Oho, nyt toi kuppikin Sä niinku laitat ehkä 1/4 tosta, alle 1/4 tosta. Tuolla pyöräili ihmisiä vähän oudosti. Silleen, et se niinku... Esim. kädet just yls siihen. Miksi mun hihot on tälleen ylhäällä? Mulla on kuuma. Hei, mun nuudelit! Ai pahoinpitelee. Tää räjähti. Laitonta. Mulla menee pikkuinen
Mitä jauhoa sä laitoit siihen? Nyt siinä on joku hiekkalaatikko. Siinä on hiekkalaatikko. Gulger. Okei, mä laitan tän maskin paremmin, koska mulla loppuu happi. Odota, sulla jää nenään semmoset 2 semmoista painavaa punaista kakkan jälkeä tosta maskista. On kokemusta, kun mä piin tommosta about. Miksi sä peität mut? Mun nuudelit on pakko tulla tänne. Niillä on etuoikeus. Hyvin mä kosken tohon. Eikä ei toi oo sitä tulista. Ei. Eli se hiekkalaatikko ei oo tulista. Ei. Joo. Siitä tulee semmonen... Mikä tää oli? Joku flow. Crusty and Dusty. Joo, mä... Guys, te tarvitte myös haarukan. Joo, yllätys, te tarvitte... Se on kylmää! Mun nuudelit. Ainakin, siinä oli hyvä ruokatutorial. Joo, ja sitten pitää aukaista Coca-Cola stick. Mä haluan aukasta! Anna mä aukasen! On kaljuolo. Niin, koska sä oot kalju. Täältä välistä. Mulla on tosi fluffy hair olo. Emo. Heippa! Joo. Tuosta otat noi, kun sä osut maahan, niin leikkaa ne pois.